EA Sports. It's in the game. Two hours later. Siis tässä ei ole mitään demoa! Käytetään sitten omaa. Jotenka. NHL 08... Mikä tää on? Onks tää niinku täysistunto? Onks tää NR-klassikko? Joillekin se saattaapi olla. Varmasti hyvin moni, jotka on tullut katsomaan tätä videota, muistaa NHL 08 tämän PS2-version vaikkapa niitten ensimmäisenä NRinä. Heidän rakkaana pelinään, josta löytyy niin paljon muistoja jaettavaksi. Mulle se oli se NHL 09 PS2, eli viimeinen peli, mikä tuli PS2. Tää oli toisiksi viimeinen. Mut niinku NR07 kanssa, tää oli ihan jäähdyttelyä todellisuudessa. Se kaikki, mistä mä puhuin NR07 kanssa, että miten se on kakkosversio, koska Xbox 360:lle tuli se Next Gen-versio siitä, niin mä voisin ladella ne kaikki samat lorut uudestaan tässä videossa. Ja niin mä varmaan teenkin, mutta vielä vähän siihen heittää vähän lisää vettä myllyyn, koska nyt on oikeesti sen aika. Valitan kaikille, jotka olivat tulleet tänne katsomaan huikeita nostalgiatunnelmia. Kyllä niitäkin varmaan tulee olemaan tässä hieman. Mutta kuitenkin se, mihin tää pääosin keskittyy, tai no ei nyt oikeesti, mä nyt oon ihan liian tosissani tässä. Koska siis, kun mä tutkin tämän pelin ennen tämän videon tekemistä, niin tää vaan siis iski muhun niin silleen, että miten vähän eforttia on niinku pistetty tähän peliin suhteessa muuhun, siis mitä on tullut. Jos te ajattelitte, että NHL 15 PS3 ja NHL Legacy oli jotenkin laiskoja, you ain't seen nothing yet. Siis NR08 on kyllä ihan järkyttävä. 09 myös, ei siinä mitään, mutta kun mulle itelle se on vaan semmonen peli, se 09, kun itse olin pelannut sitä niin paljon, niin mä en vaan voi olla niin vihainen sille. Elikkä vaikka äänensävy suuren osan videosta saattaa kuulostaa erittäin pettyneen sarkastiselta, niin toivottavasti tää on edes katselukelpoinen sitten. Koska mä en nyt niin paljon aikaa aio tähän tuhlata suhteessa muihin. Siis luonnollisesti ihan vaan sen takia, koska tää on kopio NHL 07 uusilla valikoilla ja muutamilla uusilla jutuilla, mitkä oli tehty Next Genille myös, mutta paljon paremmin. Joten sen pelin sijaan mä aloitan tän videon selittämällä nyt ne faktat tähän alkuun, niin kuin kaikki muut täysistunut. Onks tää täysistunto enää? En mä tiedä, kuinka pitkä tästä tulee. Mutta NHL 08 PS2 tuli julkaistuksi 12. lokakuuta 2007, eli siitä on se melkein 9 vuotta. Ja lokakuussa, jos te mietitte lokakuuta, siis se kuulostaa, että se tuli aika myöhään. Ja totta puhuen, se julkaistiin viimeisenä kaikista näistä muista platformereista, millä NHL 08 julkaistiin. NHL 08 julkaistiin tosi monelle platformerille. Näistä tietysti Xbox 360 ja PS3 olivat valokeilassa, muut jäivät ihan siis kakkos-kolmos sekundaversioiksi niihin nähden. Mä oon pelannut NHL 08 PS3:lle. Ja mä tuun tekee siitä seuraavan videon, siis tähän vanhojen NR:ihin liittyen. Mut esimerkiksi vaikka PC:lle, niin tää NHL 08 oli ihan niin kuin tuhottu kriitikoiden näkökulmasta. Ihan vaan sen myötä, että miten vähän tää pystyy tarjoamaan suhteessa viime vuosiin. Koska valtaosa tämän pelin uudistuksista kohdistuu siihen, että tähän on nyt tungettu se skillstick. Ja mistä se skillstick koostuu PC:lle? Ei mitään havaintoa. Jotenka siis esimerkiksi Pohjois-Amerikassa Xbox 360, jolle NHL 07 oli jo ilmestynyt, niin NHL 08 ilmestyi sille niinku kuukausi aikaisemmin. Okei, niillä oli kuljetusongelmia, toimitusongelmia, että ei se nyt ole noin mustavalkoista, että no ne nyt ei vaan jaksanut julkaista sitä, ei jaksanut tehdä sitä valmiiksi tätä pikkupeliänsä, niin julkaisi sen kuukauden myöhemmin, ei nyt ehkä ihan niin mennyt. Mutta tämän pelin ja samoin myös NHL 09 oli tehnyt semmonen kuin HB Studios, mä en tiedä mikä se on. Se on jossain Nova Scotiassa, eli jälleen ei ole Kanadassa, mutta NHL 07 PS2 oli tuotettu Montrealissa ja tää Nova Scotiassa siis. Ja kuten tiedätte, niin ne parhaimmat versiot Next Genille tehtiin tietysti Vancouverissa, missäs muuallakaan.
Ja sen myötä valitettavasti, koska tää tehtiin nyt Nova Scotiassa, niin täällä ei oo Montrealin tuottaja tungettu vapaisiin pelaajiin niin kuin viime vuonna. Ja sen lisäksi täältä kokoonpanoista ei oo sitä pikakoleusnappia elää niin kuin oli viime vuonna. Ja nyt kestää tosi kauan kelata aina nää alas, jos painaa tän ylä- tai alanuolen pohjaan tästä ohjaimesta. Elikkä niin, mikäs siinä? Pelin kannessa oli tuossa näkyvä herra Erik Stahl, tietysti Pohjois-Amerikan versiossa ihan sama mikä platformi on, mutta Suomen versiossa 2 vuotta putkeen Teemu Selänne, koska Teemu voitti Stanley Cupin juuri menneen kesän alussa, kun tullaan valikkoon, niin Anaheim ottava finaali on saatavilla ja sinne mennään pelaamaan kyllä ehdottomasti, tottahan toki. Joten voisin lukea sen PS2-version takakannen teille nyt seuraavaksi. Ja sehän näyttää semmoista, kun jokainen ottelu on erilainen. Ok, kehittyneet analogiset komennot ja räjähtävää voimaa. Tästä se lähtee. Kyllä nyt pidä se kasassa. No niin, ala lukemaan. Joo. Ominaisuudet, uskomattomat skill stick liikkeet, mailan käsittely on nyt entistä kehittyneempää ja syöttäminen ja laukominen tarkempaa. Kuten täältä näkyy. Elikkä täällä on perinteinen omat ja sitten on tämä vaihtuva ohjaus, elikkä skill stick, jossa huomataan, että oikeasta sauvasta voi nyt veivailla hauskasti. Tosin tässä PS2-versiossa se on täysin sidottu kamerakulmaan, mikä tekee sitä ihan kusisen ja surkean kaikin puolin minun mielestäni. Palaamme asiaan myöhemmin. Totta kai te nyt ette siitä tuntumaa saa, koska te ette ole pelaamassa tätä. Mutta jos te muistatte, niin se skill stick oli ihan kuraa tässä Old Genillä. Ja näin ollen munkin varmaan kannattaisi pitäytyä ennemmin tässä perinteisessä ohjauksessa. Elikkä mitä tuossa lauseessa sanottiin, niin mukamas laukuminen tarkempaa. Ja PS2 tässä ei kuitenkaan ollut muutoksia siinä laukumissa. Siis se oli ihan sama. Oikeesti. Kakkoskohta. Kaikki 29 AHL-joukkuetta. Valitse suosikkijoukkueesi ja yritä valloittaa tavoiteltu Calder Cup. Mä en tiedä, onko tässä Calder Cupin sitä varsinaista animaatiota tässä pelissä, mutta tässä kun ne näette kaikki liigat, mitä tässä pelissä on, mutta täällä on juuri Albany River Rats ja kaikki muut AHL-joukkueet ja monta AHL-joukkuetta, mitä enää ei olisi olemassa. Niitä on 29. Elikkä tää oli eka peli, missä oli AHL, sen takia, koska Next Genille mentiin nyt kokonaan, niin GM Mode vaati sitä oikeastaan. Mutta totta kai tässäkin pelissä on se, mutta täällä Dynasty Modessa se ei ole mitenkään kytköksissä NHL:ään, koska tällä pelimoottorilla pystyy operoimaan vain yhden liigan sisällä. Ja kolmas kohta. Pelaajien välinen kommunikointi. Monin pelissä voit pyytää syöttöä ammattilaisten tavoin naputtamalla jäähän mailallasi. Eli tässä pelissä oli mukamassa ekaa kertaa syöttöpyynnöt. Mä tarviin tutoraalien tästä, koska mä en tiedä, onko se missään. Ja muka ammattilaisten, siis mailan kapauttaminen jäähän on ammattilaisten tavoin tekemää. Siis tarkoitettakaa, että sooloilijoiden tavoin tekemää. 4. kohta. 4/5, älkää huoliko. Todentuntuinen peli. Pelaajien yksityiskohtiin nähty vaiva takaa todella autenttisen jääkiekkoelämyksen. VS, mihin yksityiskohtiin? Siis tämän takakannen mainoslauseisiin ei ainakaan nähty vaivaa. Ja viimeisenä kohtana takakannesta. Entistä monipuolisempi joukkueen hallinta. Täältä löydät kaiken, mitä tarvitset viedäksesi joukkueesi huipulle aina fantasiavarauksesta sopimusneuvotteluihin. Mistä täältä? Siis oliko fantasiavaraus uutuus NHL 08? Sitä ei kuulemma ollut PS3:lla, sitä fantasiavarausta. Oho, PS3 ei ollut jotain, mitä PS2 oli jotain muuta kuin EA Sports Free For All, mikä pitäisi olla joka ikisessä NRissä ikinä milloinkaan. Elikkä te näette täällä pelaa nyt valikossa kaikki liigat. Tämä PS2-versio on siitä hyvä, että täällä on eniten liigoja ikinä milloinkaan missään platformilla ikinä. No periaatteessa joo, olihan varmaan sama Xboxilla ja PC:llä, mutta siis PS3 laiskuteltiin sinällänsä. PS3-versiossa jätettiin D-liiga ja Extra-liiga kokonaan pois jostain syystä. Se oli huono ratkaisu, koska sen myötä ne on aivan päin helvettiä tässä pelissä. Palataan siihen myöhemmin. Wikipediassa lukee, että tämä oli siis Slovakian Extra-liiga. Muuten kumpis muistikortti mulla nyt on täällä, koska nyt tässä videossa katsotaan oikeastaan 2 muistikortin sisällöt. Täällä, tää on se toinen muistikortti, vaihdanpa toisen. Elikkä sitten vois puhua noista valikoista ihan pikkasen. Elikkä tää päävalikko tässä pelissä on täysin sama.
Paitsi, että siinä ei ole sitä järjestelmäyhteyttä alimmalla rivillä, niin kuin NH07. Mutta jos 07 verrataan muuten päävalikkoa, näyttää täysin samalta. Totta kai jotain palkkeja on uudistettu, fontteja on uudistettu. Entäs pelimuodossa sitten? No, täällä on muuten kaikki samaa, paitsi että näytösottelu on otettu pois ja vaihdettu se NHL playoffeihin suhteen NH07. Kokoonpanot, samat. Pelaajan luominen, täysin samaa. Säännöt ja asetukset. Tälle on tullut kielenvalinta uutuutena, mitä ei ollut NHL 07. Tämähän on kätevää. EA Sports Extra. Tänne pitää vaatia, jonkun koodin. Mene tietylle nettisivustolle. Tämä oli 2007, mitä nettisivusto on ollut tyyli olemassakaan. Ja tekijälista, joka katsotaan totta kai luonnollisesti. Miksipä se? Eli senpä myötä, kun EA ei panosta, niin miksi minäkään panostaisin? Nähtävästi minä panostan tässä videossa enemmän kuin EA missään vaiheessa NR08 kanssa ylipäätään edes tekemällä tämän. Mutta mua se nyt ei silleen kiinnosta, kun voidaan nyt katsoa näitä pelimuotoja. Ja mä en mene online-peliin, koska mulla ei ole järjestelmäyhteyttä, mun on ihan turha mennä sinne. Katsomme Dynasty-modesta. Muistakaa, täällä oli siis eurooppalainen Dynasty-mode, niin kuin NH07 valittavana. Fantasia-joukkue. Kyllä, siinä on. Huhhuh. Voisi tehdä sen. Fantasia-drafti. Joo. Tehdään fantasia-drafti. Tehdään kunnon hood-drafti. Valitaan Anaheim. Ei kiinnosta mitkään nimet missään. Nyt lähtee fantasia-drafti. Miltä tää näyttää? Mä en oo ikinä kokeillut tätä aikaisemmin. Älä nyt lagita mulle. Oi. Mulla on neljäs varaus. Mä kyllä pistän satunnaisen niin kauan, kunnes mä oon ykkönen. Noin. Eihän siinä mennyt kuin muutamia minuuttia. Varaus. Ja tässä on varattavana kaiken näköistä hauskaa. Tässä näkyy siis kaikki kokonaisuudet somasti järjestyksessä. Tämähän on uskomatonta. No ei oikeesti oo. Hei, mitä ihmettä? Miksi täällä on Jason Allison näin hyvä? Sille ei tehty mitään. En ymmärrä tätä. Täällä on hyökkäissä kasapäin, ylipäätään pelaajissa, kasapäin semmosia pelaajia, joille ei tehty mitään suhteessa NHL 67, mutta puhutaan nyt siitäkin sitten myöhemmin. Siis tää ei näytä mulle mitään suosituksia, että ketkä kannattaisi varata ensin, kun mun pitää vaan näköjään kelata näitä kokonaisuuksia alaspäin tässä draftissa niin pitkälle, kun mä vaan jaksan. Kaikki pelaajat valittavana. Kuka nyt ei valitsisi mitään muuta kuin 20 Sidney Crosbyn tästä. Ja tuolla näkyy kaikki, että missä on mitäkin. Ja eipä sitä tarvitse katsoa. Hyökkäät, keskushyökkäät, vasemmat laitat, oikeat puolustajat, maalivahdit. Ai, kokonaiset 50. Somaa. Hei, missä? No niin, oikeasta pystyy järjestämään. 50 kokonaisuus. Miksi nämä kaikki on tasan 50? Eihän kun niillä olisi kaikki statsit 50. En ymmärrä. Tässä muuten näitte kaikki, että ketkä on hyviä maalivahteja, niin mun ei tarvi sitten laittaa listoja. Tosin täytyy ihan vaan sen myötä, että NH08 on PS2 ja PS3 välillä ihan eri kokonaisuudet joka paikassa. Niin varmaan sen myötä. Täältä ei pysty näkemään niinku mitään. Pystyy painamaan niinku jotain pelaajainfoa jostain ikinlasta. Hei, tässä on pelaajainfo. Siellä on kehittyvyys 94, koska kehittyvyys vaikuttaa kokonaisuuteen. Ja tässä on joku Teemu. Hänellä on kehittyvyys 83. This is nothing. Joo, koko varaustilaisuus. Fantasia drafti, sieltä yksi. Sieltä se vaan valitsee kaikki pelaajat. Katsotaan mikä logiikka siinä. Ei, kyllä se käyttää jotain varausjärjestystäkin oikeesti noitten pelaajien suhteen. Mutta todellakin semmoinen ominaisuus, jota ei ole PS3-versiossa. Jihuu, torille. Tää näyttää niin hölmöltä. Kuinka kauan tässä on jo mennyt? Palkkakatto yhteensä joillakin joukkueilla on jo täynnä tyyliin. Jotkut joukkueet vetää vasta 37 miljoonassa. Mitä ihmettä, joillain on palkkakatto jo ylittänyt 50,3 miljoonaa. Miettikääs muuten, paljon se on ensi kaudella? Joku 73-72 miljoonaa? Muistakaa, liigat eivät siis ole yhteydessä. Euroopassa olisi ihan älyttömän hyviä pelaajia, mutta he eivät ole saatavilla tässä draftissa. Valmis. Oi, kyllä kehittyvyyksiä käytetty. Mutta silti se varasi jonkun Iginlan. Mitä? Roloson? Crosby? Selänne? The fuck is this? Danny Heatley. 50 in 07. Odota ikuisuus osa 2. 29. syyskuuta 2007. Ja tämä valikko on täysin sama käytännössä kuin 07. Vähän vaan muokattu fontteja ja
palkkeja. Muokataan sketch. Katsotaan millainen jengi tuli. Oh, what a hood draft. Yhtäkkiä kaikilla on plus 2 kokonaisuuteen. John Leclercia ei ollut. PS. Kolmosella. Siis tää pakisto on ihan brutaali. Miksi täällä jostain Saksan liigasta tänne tuli joku Adam Hauser? I don't get this. Ainoa toinen pelaaja, mikä eläköity ja ei ollut tossa PS3:lla, oli Joe Newendijk. Ei näin. Haluan pois täältä. No niin, sitten pelimonit jatkuvat. Täällä on kausi. Te kaikki tiedätte, mikä se on. Täällä on eSport maailmanturnausta. Kaikki tiedätte, mikä se on. Täällä on NHL playoffit. Te kaikki tiedätte, mikä se on. Täällä on rankkaripeli. Te kaikki tiedätte, mikä se on, mutta katsotaan ehdokkaat siihen. Laskin äsken, että täällä on 61 mahdollista pelaajavaihtoehtoa. Ensimmäisen tulee totta kai Teemu. Koska Teemu? Täällä jotain muitakin. Nähtävästi jokaisesta joukkueesta oli otettava muutama. Jotenka täällä on sekä jotain puukäsiä, kuten Lango, tai sitten jotain tosi skillejäjiä, joilla on huono kokonaisuus, tai sitten jotain, joilla on hyvä kokonaisuus. Mutta kiinnittäkää huomiota pelaajakuviin, koska niissä on huomattavia epäjatkuvuuksia. Niissä ei ole mitään logiikkaa käytännössä. Varoitan kohta Heatlin päästä. Se on iso. Ja sitten katsomme näitä muita päitä, ja ne ovat todella pieniä. Kattokaa, miten pieniä ne on. Ne on tosi säälittävän pieniä. Jotkut on vinossa, jotkut on eri puolille vinossa, jotkut on tosi pieniä päitä, jotkut on tosi isoja päitä. Kai te tiedätte, että Patrice Bergeronille oli tämä sama pelaajakuva vielä NHL 14. Hieman surullista, ettenkö sanoisi. Mutta voisin myös huomauttaa siitä, että PS3:lle nämä pelaajakuvat ovat vielä täysin normaaleja, koska niihin oli käytetty kasvojen keskitysohjelmaa, jota tällä HB Studiosilla ei ollutkaan tietysti käytössä. Se on iso pää. Oi, Alfredson on vielä isompi. Kattokaa tätä kontrastia. Tossa on mitään järkeä. Ja sit nää kaikki isopäät ja pikkupäät näkyy keskenään hyvin epäsikiöisenä kasana kökköä myös muokkaketjuissa. Toki se oli hyvä uudistus, että muokkaketjuissa näkyvät kaikki pelaajakuvat. Mut siis oikeesti. This is too much for me to handle. En oo menossa muuten rankkarikkisaan, se on ihan huono. Miksi mä menisin sinne? Mä menin Free for Alliin, koska se on ainoa, mitä mä jakson pelaa tässä pelissä. Tältä näyttää Free for Allia, nyt ollaan ekaa kertaa gameplayssä siis. Ja tämähän näyttää mukaivalta. Mukaisevalta. Noniin, Teemu, mitä sä kaartelet? Noniin. Ensimmäiset otteet skillstickistä. Tämä on oikea, tämä on vasen. Se liikkuu oikealta vasemmalle. Näettekö? Se liikkuu. Minne muualle se liikkuu? Ei mitenkään muuten. Tämä on ainoa keino liikuttaa tätä. Totta kai, myös jos vedät sen taakse, se vetää sen lämäriasentoon. No vedä se lämäriasentoon. Ei oo totta, mulla on joku ihme ohjaus täällä. Koska mä en tuu pelaamaan todellakaan sillä vaihtuvalla ohjauksella, niin sen takia mä käytän sitä nyt tässä Free for Allissa selänteellä. Mä kyllä viimeksi kun mä vetelin sitä, niin mä otin kyllä jonkun raitin. Ja otetaan nyt joku lehtin äijä, hei. Kuka olisi hyvä leftin? Ai, Jokisella oli paras kausi sen urasta tuohon aikaan. 91 pistettä, se oli kyllä kova äijä. Nyt sillä vastaansa Junnu Flörin. Hei tota, mä en nyt millään jaksa sitä skillstickiä kaivaa tähän. Siis tää on se mitä se näyttää ja muuten te tiedätte mitä se tekee. Eli jos vasemman tatin vetää alas, se vetää sen lämäriasentoa ja ylös, niin se vetää. Siis se on tän pelin skillstickki. Ja nyt mä pyöritän tätä pelaajaa ympäri ja pidän koko ajan tätä sauvaa vasemmalla. Niitä huomaatte, että Jokinen silti niinku vaihtaa puolia. Se haluu pysytellä koko ajan mahdollisimman vasemmalla kamerakulmasta riippumatta. Nyt se haluu pysytellä mahdollisimman oikealla kamerakulmasta riippumatta. Ja tälleen, jos mä kääntelen itteeni vauhdissa, niin ei mulla mitään ja niinku kontrollia itsestäni, kun kaikki pitää suhteuttaa kamerakulmaan koko ajan. Ja se on aivan brutaalia. Ja tässä, jos mä koitan tulla ja tehdä jotain, niin se tuu mitään. Parempaa on vaan vetää sillä taktiikalla kuin viime vuonna. Elikkä tässä mä käytän tätä vasenta analogista sauvaa, että mä ohjaan itteni. Mutta toki sillä voi käyttää jotain muita pikkukikkoja sitten ihan vaan niinku for shits and giggles. Niin sanotusti, että sais tuota maalivahtia vähän niinku jonnekin muualle. Mitä tää Jokinen nyt menettää yhtäkkiä kiekkoa täällä? Täh? Mitä sä Jokinen menettää kiekkoa? Se on vaan harhautus. No okei, automaattiset harjoitukset on sitten ihan brutaali. Mut no niin, mä en yhtään harjoitellut tätä varsinaista gameplaytä tässä pelissä, koska ei mulla ollut motii siihen.
Ja nähtävästi backhand forehand ei mene niin helposti kuin NHL 07. Meneekö forehand backhand? Ei. Kyllä mä hoidan tän. Oi, se heittäytyy. Maalivahti heittäytyy tässä 08. Mä muistan, että se heittäytyy 09. Oi, oi, oi. Nyt muistan, miten tää oli helppoa tehdä tässä free for allis maaleja. Joo, heittäydy. Heittäydy. Ja vedä ohi. Noin. Sama kikka toimii näköjään kuin 07. Tämän perusteella. Elikkä menee tästä näin ja tähtää alas. Toimii, toimii. Myös tässä voi peruuttaa laukauksen, elikkä L1:stä painamalla se ottaa se laukauksen alas, niin kuin se käytännössä kaikissa muissa äänerissä tekee, paitsi 07 jossain syystä. Joi, mitä snaippeja. Mutta kolme samanlaista maalia. Nyt koitetaan veivata. Noin, sieltä rysty veivi. Käytinpä skillstickiä tuossa. Kyllä mä muistan, että siis skillstick on niinku hyödyllinen jotenkin, mutta silti se varsinainen laukomisliike kannattaa tehdä näppäimistä. Oi, että meni ihan kahville. Tolppa. Toinen tolppa. Se tulee tätä näin, sitten perutetaan laukaus. Tehdään ihan maalivahti sivuun. Mut ei tässä voi niinku silleen holtittomasti vaan vedellä tässä maalivahdin edessä ja koittaa tehdä jotain ihmeellistä. Ei se vaan toimi. Tässä pitää olla oikeesti olla hyvä ajoitus ja osata tää homma. Näköjään harhautuslaukaus rannarista niin toimii. Toimiko se myös lämäristä? En tiedä, en tullut tarpeeksi lähelle tuossa. Uudestaan. Joo, kunnon rystyveivi harhautuslaukauksesta. Tää menee ihan kahvilla harhautuslaukauksesta. Täältä tulee Jokisen päällikkö Olli. Menettää hieman kiekkoa, mutta ei se haittaa. Kun hän ottaa vauhtia ja tulee täysillä maalille ja vetää miljoona kaupalla ohi maalin. Ja hän on sairaan nopea. Tuulen nopea, niin nopea, että maalivahti heittäytyy ihan kohta. Eikö niin? Heittäydy jo. Heittäydyy, heittäydyy. Noin, se heittäytyy ja Jokinen vetää tolpaan. Tässä on P. Mikä lörtsy? Oi, oikeesti. Toi ei oo semmoista päällikkömäisyyttä. Mä haluan, että sä näytät, että sä oot päällikkö. Tässä. Joo. Nyt et voi olla tosissas. What was that? Siis niinku rystyltä vaan pomputtaa jotenkin. Toi näyttää olevan tähän mennessä helpoin tapa. Mut siis pystyykö oikeesti niinku... Ei se vaan. NHL 07 maalivahdit vaan lähti johonkin. Onko tässä vaikeutettu todellakin maalintekoa? Ei, nyt menee back and forward ilman skillstickiäkin jopa. Oi, ja heittäytyy. Heittäytyy. Se on aina kiva, kun maalivahti heittäytyy. Se on aina niin silleen, että se on nyt aivan pihalla. Mut siitä pitäisi pystyä rankaseen aina sitten. Niinku tosta. En edellisissä peleissä, mitä mä muistan, niin ei ne maalivahdit paljon heittäyty. Okei, 06 heittäyty koko ajan. Noni, tossa meni taas. Jos mä syötän ton kiekon tolleen noin, niin painaa L1:stä, niin se tekee tälleen näin. Puolustaa siis johonkin suuntaan. Totta kai, tää on tuttu viime vuodelta. Jos painaa L2 pohjan, niin se heittäytyy ja tekee taas tota surkeita ruikutusta tuolla maanpinnassa. Jos painaa R2, niin se menee pois blokkaa syöttöä. Elikkä mikä on sama kuin L1. Nykyään, jos painaa R1, niin se vaan kiihdyttää. Se lähtee hulluna menemään. Neliöstä näköjään painaminen on sama kuin L1, ja oikeasta painosta saa vasta kun painaa, niin se varmaan koukkii, mutta nyt se ei koukki, koska kiekko ei oo. Tai vastustaja ei oo missään. Noin. Tämähän alkaa tuntua puuduttavalta. Otetaan taas raitin äijä seuraavaksi, se ei oo selän. Oi, mikä rystyveivi. Ja muut menee kaikki yleensä ohi. Hei, se ei muuten vedä nyt vanhanaikaista. Vaikka se päätyisi tohon huonoon laukomispaikkaan. Niin kuin tästä näkyy. Ja se vaan liikkuu tuolla jäällä. Kaikista fysiikan laista huolimatta, just tommosella tavalla. Se ei generoi mitään nopeutta itsellensä. Mutta se vaan liukuu. Oi, mikä backhand forehand. Nyt on jo 13. Katsotaan tässä samanlainen putkeen. Noin! Ja yksi enää. Millainen se voisi olla? Olisiko vaikka harhautuslaukauksesta? Noin siitä niin, hullut rystyveivit. Kai te näette muuten, että kaikilla on tosi matalat kokonaisuudet suhteessa viime vuoteen. Mutta siksi, koska se on just näin, niin mä otan
tämän Pavel Datsukin, koska sillä on niin hyvät harhautukset. Orai, mitäs Datsukilla hoituu? Kun Datsukin menettää kiekon noista? Se näyttää kyllä jotenkin tosi elegantimmalta, mutta silti se menettää joskus kiekon noista. Toki ovelaa on tässä niinku tehdä näin, että liikkuu niinku samaa tahtia puolelta toiselle vasemman analogisen sauvan kanssa. Ja oi, nyt mä tajusin tämän. Jos vasemmalta oikealle liikkuu samalla vasemman analogisen sauvan kanssa, niin silloin se on Doom. Kyllä, silloin toimii sata varmasti. Eikä, mut kyllä toi nyt toimii, pakko myöntää. Kyllä se toimii. Ja näin se toimii. Tässä kyllä helpommin sekoittuu tuon maalivahdin kanssa kaikki mahdollinen, kun siihen vaan törmäisit sitä ei pääse yhtään mihinkään. Oi ja lämärillä! Datsukilla piti olla ihan lörppö. Rebound! Räkämaali. Jotkut sanoisivat Saukkosen mukaan noita räkämaaleiksi, mutta ei niitä pistetaululla erota muista. Oi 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 oi! Nyt kyllä. Nyt tulee nää ihan hullut Datsukveivit. Joo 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 joo. Sit se menettää kiekon, niin tää? Mitä? Et voi menettää kiekkoa, hullu Datsukveivi. Niin se vaan menettää kiekon nostaa, jos on liian nopee. Näettekö te? Oi, mikä rystyveivi. Nää näyttää oikein kunnon rystyveiviltä, kun muistaa, että se on tää analoginen sauva. En mee sinne vaan oi, meninpä sinne kuitenkin. Onko se niinku sitten niinku mitään muita tapoja oikeesti tehdä? Oi, mikä tykki. Ei mulle tuu mieleen, jos tässä olisi oikeesti tapoja tehdä muita niinku... Tietysti pelissä vaan timeri. Joo. Entä vanhanaikainen? Joo, vanhanaikaisella meneekin. Kyllä mä muistan, että 09 meni. Varsinkin just tolleen reboundeista. Se menee tänne maalin taakse, se tulee vanhanaikaiselle. Sitten maalivahti pudottaa sen kiekun ja siitä sitten iskee saman tien sisään. Nää ei oo toiminut Datsukilla. Ehkä siihen tarvii sitä kokoa oikeesti. Joo, toi on kyllä ihan epärealistista. Niinku Datsuk vaan tulisi jotenkin tälleen näin veivaa jonkun eteen ihan täysillä. Noi, veivi ilman veiviäkin toimii näköjään. Nyt tää alkaa sujua jo. Vitsi, jos olisi ottanut vaikka parin tunnin treenit ennen tämän videon kuvaamista, niin olisi varmaan mennyt jo paljon paremmin tää, kun nyt vaan nyt heitetään tää kyllä nyt tästä. Eikä! Okei, ilman skillstickiä. Näin se käy. Joo, heitä joku hullu veivi taas, noin, Datsuk. Näyttää ihan naurettavalta. Oliko sitten täällä kokoonpanoissa jotain muuta kuin kokoonpanojen hallinta? No, on varmaan. Se näyttää tämmöseltä erittäin perukselta. Muistakaa, se nopea kelausominaisuus on otettu pois sieltä. Farmiliigan hallinta on myös täällä, ja nyt näytän yhden uuden ominaisuuden, mikä on tässä pelissä, mistä puhuin jo NHL7 kanssa. Elikkä siitä, kun joutui vaan selaa kaikki joukkueet kerran, niin tässä vaiheessa NHL8 on korjattu tämmöisellä ruudulla, minkä avulla voi liikkua liikasta toiseen painamalla L2 R2 nappäintä kaikki käytännössä kerralla sieltä näin. Alus kokoonpanot, pelipaitojen numerot näyttää sitten tällaiselta, kun vain tämä ruutu olisi vähän nopeampi. Eipä siinä mitään ihmeellistä, pelaakuvat tietysti taas erroreita siellä. Säännöt, asetukset. Minäpäs laitan ne tällä tavalla, että sankariarvotkin nähtävästi ovat yhä tässä pelissä. Peliasetukset, totta kai. Nämä on hyvin erilaiset sitten. Mä oon taas vähän muokannut peliä vähän hitaammaksi kuin mitä se normaalisti olisi. Vaikeusasetukset on... Nämä on ihan samoin kuin NHL-seikkassa, siis oikeesti. Kattokaa nyt näitä. Ääniasetukset mulla näyttää tämmöseltä sitten. Ja vois katsoa kohta ton Eatrax Jukeboxin. Eiks me katsotu toi määritä ohjaan jo? Täällä ei ollut muuta. Katsotaan tää pelaa luomisesta luo pelaa. Elikkä yhä. Tääkin menee ihan samalla tavalla kuin NHL-seikkassa. Elikkä vain vapaista pelaajista voi muokata pelaaja. Ja toi näyttää yhä tommoselta. Kaikki on samaa kuin vielä NHL-kuutosessa. Ehkä jotain uusia varusteita on tullut. Kaikki eri väriset mahtavat jutut täällä mailan luistimen avulla. Ja sitten tullaan tänne kokonaisuuksiin. Ja palkka nousee sitä mukaan kuin mitä kokonaisuus. Eipä kiinnosta se enempää. Luo joukkue. Mulla on varmaan kaikki mahdolliset joukkueet täällä jo luotuna. Niihin tullaan myöhemmin paneutumaan enemmän. Ja pelaajan muokkauksessa siis jälleen on vapaiden pelaajaruudukko vain ja ainoastaan just nimenomaan vapaista pelaajista. Eatrax Jukebox. Mä en tee nyt sitä samaa juttua, mitä mä tein NHL7 kanssa, koska mä itse asiassa
arvostelin kaikki kappaleet erikseen. No, mulla on jossain koneella. Toivottavasti pystyn kaivamaan ne tähän. Jos mä en löydä niitä, niin voi voi. Mutta otetaan lyhyet piikit näistä kaikista. If we try hard enough, I'm sure. NH08:ssa on eniten kappaleita kuin missään muussa NRissä. Tähän mennessä. Eikö näitä ollut 21 kappaletta? Se on aika paljon. Myöskin jälleen YouTubesta koko hoito löytyy jostain Jakub Protolykin semmosesta videosta. Kyllä te tiedätte. Ja eipä siinä se enempää täältä. Voisi mennä pelaa, koska ei oikein muuta tekemistä enää muuta kuin kokoonpanut. Mennään siis pelaamaan tänne. Stanley Cup-finaaleja mä varmaan teen tämän saman PS3-versiossa myöskin, koska tää on vaan pakko pelata, mutta huomatkaa, että täällä on nyt nämä uudet paidat. Mikä ihmeen lisäpaita toi on? Miksi näitä ei kaikki ole säilytetty? Nää samat paidat on yhä NHL-16 ja varmaan vielä 17kin. Koska siis ne on ne 2006-07 paidat. Ne legendaariset paidat, mitkä on melkein jokaisella NHL-joukkueella. 06-07 paidat. Ne on yhä täällä, sen takia, koska ne oli ekat paidat, mitkä lanseerattiin täysin NextGenille sekä Xbox 360:lle sekä tonne PS3:lle. Ja toinen syy on vielä se, että NHL teki uuden vaatetta ja sopimuksen silloin. Tuossa lukee RBK Edge, elikkä, eikö se ole hetkinen, niin, Reebokin kanssa. Jotenka ekaa kertaa Reebokin designin paidat tuli käyttöön, niin oli siis ekat, missä paidassa oli se kauluksessa aina se NHL-logo, mitä te tiedätte. Sitähän ei, niitä ei ollut niitä kauluksessa, mitä NHL-logoja siinä alla. Olemme Anaheimin Arrowhead Fondissa. Tervetuloa EA Sportsin NHL. Turha varmaan sanoa, että he ovat back. Olen samaa mieltä. Joo, Niedermayer, you got no chance. Ei oo totta. Tää skillstick pitäis nyt tehdä tästä pelistä ihan huikeeta. Joo. Häh? Mistäs tässä nyt sitten puolustettiin? Pelivalikko näyttää siis todellakin tällaiselta. Ohjaajan asetuksista voisi katsoa, että mitä ihmettä. Voitin aloituksen. No niin, täältä tulee Niedermayer täysin, koska I don't need anything else but Niedermayer. Oi, paikka. Ai tää saa yhä näköjään koukki. Joo, Shiger vaan lähtee seikkaille. Toinen jäähy. Täh? Mä molemmat potti jäähyjää. Mä lisäsin niitä jäähyy, mutta se ei mihinkään. Saa niin paljon parempia paikkoja kuin 07 sen takia, koska tota mailaa pystyy kontrolloimaan. Se on kyllä hyvä asia, mutta silti suhteessa siihen, miten se on tehty PS3:lla, niin aivan kuraa. Tää? Oi, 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 oli voimalla!
kummempia vaikeuksia. Eipä. What a boom. Travis Moan ratkaisi Stanley Cupin. Tai siis Chris Philip ratkaisi. Mutta kyllä te tiedätte, mitä Moani tarkoittaa englanniksi. Mitä se on? Se on verbi. Joo, vetää vaan drag-risteriä läpi ajosta. Kone. Hyökkäys on aika tasaiselta. Nyt näyttää kyllä tasaiselta, mutta kone tietysti vetää aina niin paljon kuin sielu sietää noista paikoista. Tilastokeskuksesta et pysty vaihtamaan kamerakulmaa vain ja ainoastaan näyttöasetuksista, kunhan sinä joskus vielä löytäisit ne. Kun tällä hetkellä se on aina... Kyyniits! Koska kyyniits! Penner läpi! Ohi tosta! Siis come on, Penner! Vitsi, mikä tykkejä täällä vedellään. Siis taklauksissakin. Oi että, Eves lentää. Joku salsiido siellä. Ei näin. Joo, sori, nyt ei jaksanut vääntää kokoonpanoja toisin kuin NHL 07, koska se oli eka täysistunto aikoihin. Et voi pelaa noin huonoa puolustuspeliä. Ei oo totta! Miten voi menettää tossa? Mitä siellä nyt tekee alivoimalla? Onks joku lisähyökkää vai? No niin varmaan. Joo, Niedermayer. Täysi tään vaan. Oijan sieltä, miten toi voi mennä ja perutuutsi kauden avausuusinnossa. Tää nyt ei voi sanoa, että tää on Stanley Cup-uusinta, koska siis oikeesti se ottava Anaheimin finaalisarja oli ihan blowout. Siis oikeesti. Koska 4-1. Eihän. Tekeekö johtomaalin? Kessa vaan voittaa aloituksia, vaikka varastaa koko ajan. Nyt menee selänne läpi. Ei voi ottaa, Teemu vetää ohi tyhjästä maalista. Kässä voitis nyt pistäkää se sisään! Heatli, mä jyrään sut, oi että! Jyräsin fucking All-Starin. Sellainen nyt! Ja sieltä! Selän tekee läpi ajoista rystyveivillä 3-1! Anna selänne selostus, anna, please! Kyllä! Loppuhomma on pässinlihaa. Pässinlihaa, kyllä. Siinä jyrättiin venäläispoikaa, niin että Kalin kuudes säkeistä väärinpäin soitaa sieltä. Ja hyökkäysalueesta näkyy, ja myös laukauksista, että minä olen ottanut pelin hallinnan. Vapaana! Ei oo totta perustus, mitäs teet? No nyt tuli jäähy ensimmäinen rangaistus niiden joukkueelle. Ja voitan aloituksen. Ja nyt tullaan täältä näin ja vedetään ohi rystyltä ihan minne sattuu. Neljö! Vielä oli yksi ylivoimapaikka tosta. Ootteko te tehnyt muuten NextGen NR:ssä suoraan aloituksesta maalia niinku silleen, että siellä on maalivahti? Mä muistan, mä NR 12 tein niin kerran onlineissa ja se vastustaja kuittas mulle saman tien. Siis niinku rake kuittas saman tien. Joo, Teemu. Oi. Kaunista. Sellainen on kaveri, joka on aina osannut tehdä maaleja. Sopii muistaa, että mies tykitti 76 maalia tulokaskaudellaan Winnipeg Jetsin riveissä. Oi, joku Brad May läpi. Brad May tekee alivoimalla läpi ajosta. Maybe gets laugh. 4 sekuntia myöhemmin. Nyt tulee Chris Pronger. Maali! Toinen maali tässä ottelussa. Kyllä. Vaaralleen yhdistelmä kokoaa taitoa ja voimaa. Pertutsilla on kaikki ihan ne ominaisuudet ja mies on ajan myötä kehittynyt huippupelaajaksi. Ei se kyllä enää tossa vaiheessa sitä ollut, mutta whatever. 7-1, not bad. Mä sain niin sanotusti tästä pelistä kiinni pikkuhiljaa. Että näin. Juu, mitäs sitten? Ei. Seuraava peli, oisko? Mä kyllä pelaan enempää kuin 3 peliä. Mä säästän sen 3. pelin tohon seuraavaan muistikorttiin, mitä mulla on. Mutta tää toinen peli, mikä nyt mennään ja pelaa tää heti putkeen, niin haluan sillä nostaa edes jotenkin esille näitä liikoja, mitä EA syrjii PS3-versiossa, jossa siitä
niitä siis ei voi edes tulla käsittelemään. Ikään oli siis Saksan ja Tsekin liiga. Ja täältä minä näytän nämä kaikki joukkueet, niiden kokonaisuudet siis. Ja nähtävästi paras joukkue on kokonaisuudella 82, Slavia Praha. Ja D-liigasta paras joukkue, onko se 80 tasoissa sekä Deg, sekä Köln ja Mannheim. Ja yllättäen Mannheim voitti mestaruuden sillä kaudella, kun finaalissa se kaatoi Sinupreet Ice Tigers, joka kokonaisuus on 79. Joten minä otan Mannheim ja minä otan täältä tämän toisen. Kun taas sen Tsekissä Sparta voitti, Sparta, eli tämä 76 kokonaisuusjoukkue, voitti finaalissa Pardubicen, 81 kokonaisuus. Siis tää kuvastaa jotain kuinka pielessä nämä kokonaisuudet ovat kaiken kaikkiaan, mutta minäpäs taidan ottaa Mannheimin ja pelata tuota Sparta-Prahaa vastaan, koska enkö ole tainnut edes pelata vielä millään Saksan liigan joukkueella ikinä milloinkaan. Joten tässä pelissä on nyt sitten panoksena Keski-Euroopan jääkiekkomestaruus, eli Tsekin mestari ja Saksan mestari kohtaavat toisensa. Ei noi pelinumerot edes erotu tosta paidasta. Kattokaa nyt, mitä järkeä, mitä logiikkaa tässä on. Mä en voi hävitä tätä. Rip Müller. No niin, Rene Corbett, oi. Oi että. Ja sieltä saman tien. Kyllä näyttää ihan lentokentältä täällä. Bonsoir! Toi on kyllä ranskankielinen selostaja, sanonpa vaan. Ei kyllä ole saksankielistä nähnytkään. Oho. Mitä tää voi olla näin paljon tilaa? Mä tykkään lentokentästä. Joo, Tooni, mee sinä siitä. Numero 20. Laukoo suoraan. Siis oikeesti. Oikein kuulostaa, kun noi kaikki kratenat ja noi Tsekin liigan nimet, niin ne oikein kuulostaa vuoden vanhemmilta. Ihan kuin jostain eri nauhoituksesta. Koska niitä oli pakko olla eri nauhoituksesta. Koska eihän ne pystynyt Tsekin liigan nimiä nauhoittaa silloin NHL06, kun se koko liiga tuli vasta vuoden myöhemmin sinne. Mitä? Rangaistuslaukaus! No nääpäs tämänkin animaatio. Kukaan ei selosta siihen mitään. Miksei Saukkoselle ja Jutilalle on annettu rankkariselostusta? I don't get this. Mut joo, miten ois tota vaikkapa niinku backhand forehand? Oisko? Näin. Aivan surkea yritys. Vedän tosta keskeltä. Oi! Bostonin pelaaja kuvalla Nathan Robinson. Kävi plussissa, kyllä, muistan. Pitää muistaa noista muistakin pelaajakuvista, että kaikki Saksan ja Tsekin liigan pelaajakuvat, mitä niissä on, niin ne oli jo viime vuonna siellä. Ne on vaan nyt rajattu uudella tavalla. Huonolla tavalla. Sen takia, koska eniten tarvinnut panostaa, kun niitä liigoja ei tule, kun Old Genin konsoleille. Vain 3-0. Oi, hyvät äänitehosteet. Hyvä vanhanaikainen! Tota en ollutkaan kuullut aikoihin taas. Siis tää gameplay on niin samanlaista NHL 06:sta 09:iin. Että NHL 09 täysistunnossa PS2, minkä mä teen, onko se enää täysistunto siinä vaiheessa. Se on varmaan tosi lyhyt vaan semmonen katsastus. Siis tää on niin nähty. Joo. Totta kai mä tein sit videon sen takia, koska on sit jotain erilaista. Jotain. Hehe, Bio Pro. Mut kattoos nyt. Mutta silti ihmiset osti näitä pelejä. Koska esimerkiksi tässäkin niin oli online-peli-asetus, totta kai. Ja luonnollisesti vaan kaikki osti sen peli ja ei jäänyt sinne edelliselle pelaamaan tästä johtuen. Mutta siis on tää nyt yleisesti ottaen niinku pelattavuudeltaan, kun tässä on tää skillstick niin parempi kuin se 07. Mutta silti, siis kaikki muu tässä gameplayssä. No shit, kone teki mua vastaan maalin.
Mitä ihmettä? Miten se on edes mahdollista? Tää tulee vaan lanskia, sieltä tulee samantien maali. Oli ihan pakko tehdä, kato. Stehlik, mitä sä teet? Lavac! Hei, Lavac lähti heti seuraavalla kaudella takas NRiin muuten. Muistatteko te? Ajette. Okei. Okay. Come on! Suora veto joskus sisään, oisko mitään? Mitä taas tosta johonkin tolppaan? Nyt tulee muuten maali. No, mitä? Hei, mä näen Karsiolaa ekaa kertaa kentällä. Onko se niin huono vai? Ja heti tekee maali. No mitä järkeä tossa nyt oli? Eihän, mitäs muuta se olisi yrittänyt? Nämä samat selostukset. Anteeksi, toistan itseäni. Toistan itseäni aivan valtavasti tässä näin. Numero, Hertel, Thomas. Hullu ääniefekti. Numero. Oi. Älä matki mua. Se oli siihen. Ja näin on siinä tilastot aivan brutaalia kerta kaikkiaan. Videon lopussa sitten yksi peli lisää, mutta nyt mennään kokoonpanoihin, koska täällä ei ole enää mitään muuta kenellekään ikinä milloinkaan. Joten täällä on muokkaketjuja. Ja me katsomme nytten oikeastaan nämä NHL-rosterit hyvin nopeasti sen takia, koska me katsomme ne NHL-08 paremmin. Ja tässä kun mä selaan näitä NHL-joukkueita läpi, niin voin kertoa, että mikä tässä mättää pelaajakuvien lisäksi. Usealla pelaajalla, varsinkin Buffalosta, on, kattokaa nyt, täällä on Lydman 87, Numminen 87. Suhteessa johonkin muihin, kuten täällä Anaheimissa. Muistakaa, Lydman Numminen 87, mutta Pronger on vaan 86. Niinpä. Nämä pelaajat, niin heillä on täysin samat statsit kuin mitä heillä oli NHL 07. Eli niitä ei päivitetty tässä pelien välissä ollenkaan. Miksi olisikaan päivitetty? Sen lisäksi pelaajien statsit PS3 ja 2 välillä ovat usein täysin eri kuin mitä ne on. Niin, vaikka ne pitäisi olla toisin täysin samoja. Mutta ne ei ole. Ja usein se johtuu siitä, että täällä PS2 on aivan erilainen tapa sitten niin kuin määritellä se pelaajan kokonaisuus. Ja se on niin erilainen, että joko se on Shane Malloy itse, joka on muokannut niitä pelaajia, koska tää oli eka vuosi, kun Shane Malloy teki näiden pelaajien kokonaisuudet NHL:ään ja AHL:ään samalla, kun AHL tuli sitten tähän eri mukaan. Jotenka voisi miettiä siltä pohjalta, että niin, mitä muutoksia se esimerkiksi teki? No esimerkiksi Niklas Lidströmillä on muuten aika lailla samat kaikki statsit, mutta laukausten tarkkuuksissa on joku 15 pykälää plussaa, että se kokonaisuus nousi sinne 90, mikä on pelin paras puolustaja. Mutta harmi vaan, että jotkut pelaajat eivät päivittyneet ja näinpä ollen siellä on joku Lubomir Visnovski 89 kokonaisuus pelin 4. paras puolustaja senpä vuoksi, koska sitä ei päivitetty. Ja jostain syystä nämä useimmat päivittämättömät pelaajat olivat jostain syystä Buffalosta. Tai sitten Los Angelesin joukkueesta. En tiedä mikä logiikka siinä on. Mutta tässä kun tämä Florida on, niin voi näyttää taulukot siitä, että ketkä kaikki eivät päivittyneet maalivahdeista. Ja sen jälkeen puolustajista. Hyökkäistä minulla ei tätä listaa ole, koska mä listasin todellakin kaikki statsit tästä PS2 NHL-kasista, Exceliin, maalivahdeista ja puolustajista, jotka pelasivat sillä NHL-kaudella. Ja siinä vaiheessa, kun mä katsoin niitä puolustajien statsia, niin mä tajusin, että ei ole vörttiä listata enää niitä hyökkäisiin. Ei olisi mitään järkeä enää, jätin sen tekemättä. Jos tuossa esimerkiksi pakistossa on jo 20 vikatikkiä, niin hyökkäissään sitten olisi oletettavasti tuplateen enemmän vielä päälle, jotenka siltä pohjalta. Tässä on Los Angelesin joukkue, ja täällä on Anze Kopitarin tulokaskausi. Ai että, on se. Kyllä. Ja täällä on Blake Wisnowski, joita ei päivitetty. Näinpä ne ovat hullun hyviä. Siirrytään Minnesotaan, ja tulisiko meille jotain muuta sanomista muuta kuin Backstromin tulokaskausi, jolloin hän oli selvästi aliarvioitu. Hoho, jakka. Te huomaatte, että mä kelaan näitä. Te huomaatte, että mä odotan pääseväni. Hieno sopimus Montrealiin muuten. Tuli ilmi tänään. Kerroinpa milloin nauhoitin video. 1. heinäkuuta.
Mutta katsokaas, tässä on niinku Sean Bate 85 kokonaisuudella. Hän mahtuu Kanadan maajoukkueeseen, koska hän on pelirakentaja. Aivan. Eli aivan käsittämätöntä toimintaa kaiken kaikkiaan täällä kokonaisuuksissa. Onko mulla jotain kunnollista sanottavaa tästä, kun katson täältä, että kokoonpanot. Elikkä Dell-liigaan ja Extra-liigaan ei varattu mitään uusia pelaajakuvia, koska niitä ei tehty PS3:lle. Mutta Ruotsin liigaan ja SM-liigaan ladattiin uudet pelaajakuvat koskaan useimmille, koska se oli PS3:lla. Ja senpä vuoksi statsit ovat ELH:ssa aivan kuraa. Ja jopa joitain NHL-pelaajia ei päivitetty, ja mulla oli se lista siitä näyttävänä teille. Ja pelaajakuvat mokkaketjussa on hyvä asia. Tosin ne otti noille Euroopan pelaajilla vaan niitä viime vuoden pelaajakuvia, ja rääsin tosi huonosti, kuten tulette näkemään hieman tuossa hetkisen kuluttua. Syvä hiljaisuus. Muuten, huomasitteko, että mä en tehnyt kokoonpanojen analyysiä tässä ennen kuin mä lähdin latelemaan näitä, koska ei se ole vörttiä. Tää on niin huonoa, mitä täältä 08 PS2 löytyy. Mä en lähde siihen sen takia. Siis en edes näytä NHL-pelaajista kokonaisuustaulukoita, koska PS3 on vaan niin paljon parempi. Siirrytään liigasta seuraavaan. Maajoukkueet. Iso-Britannialla ei ole yhtään aitoa pelaajaa. Nyt voi edes vähän olla kiinnostuneet, koska täällä on joitain pelaajia, jotka on vaan Saksa ja Tsekin liigassa. Esimerkiksi Italialla ainoa oikea pelaaja, Giulio Scandella. Tämä on Saksan liigassa, kokonaisuus 74. Hienoa. Pitäisi tavallaan. Martin Ulrich pelaaja kuvalla, jossa hänellä on silmälasit päässä. Pök, aito. Täältä Vanek on nyt noussut kokonaisuuteen 87. Vanekilla oli sama pelaajakuva monta vuotta putkeen. Nämä ovat epäaitoja. Branner, ennennäkymätön pelaajakuva. Tomas Kohila oli pelaajakuva tässä vaiheessa. Se on yhä Itävallan maajoukkuessa. Daniel Welliser. Tässä ensimmäinen esimerkki huonosti rajoitusta pelaajakuvasta, joka oli sama NH07. Oliver Setzingerillä ei pelaajakuvaa. Täällä on Bernd Brückler. Ja Reinhard Divis. Pelaajakuvalla, jolle ei tehty mitään, kun se siirrettiin NH07-8. Kokoonpanon ulkopuolella, onko täällä kenties ketään? Vastaus on, että ei. Siirrytään seuraavaan joukkueeseen, joka on Japani. Täällä on Junji Sakata. Ja Yutaka Fukufui. Yutaka Fukufuin kokonaisuus on ehkä 70 PS3:lla. Tässä on 80. En tiedä syytä. Junji Sakata pelasi sillä kaudella 4 peliä Tsekin liigassa. Sai kokonaisuuden 80. Teolla 0+0. Kanadassa. Tämä näyttää tällaiselta. Täällä on päivittämättömiä pelaajia. Blake Campbell. Yllätyttekö? En minä en ainakaan. Ja tällaiselta näyttää sitten tämä näin, niin huomaatte, että siellä on se Bates. Eipä siitä Kanadasta enempää. Siitä näkyy parhaat pelaajat ja parempi analyysi luvassa PS3 vastaavasta. Täällä on Andropov, Puskarev, eipä muuta. Latvialla sen sijaan on jälleen viime kaudella, eli tällä kaudella 2007 pistepörssissä sijalle 5 Saksan liigassa sijoittunut Herbert Vasiljevs on yhä puolustajana täällä näin. Ja hän on näköjään myös Latvian maajoukossa erikseen hyökkäjänä. Kun täällä aitoja pelaajia ovat Vasiljevs, Spruks, samalla pelaajakuulla, mikä sillä on yhä NH16. Juri Stahls, joka löytyy jälleen nolla tehoilla käytännössä Tsekin liigasta noin hyvänä. Lauris Dartsins, joka oikeasti teki siellä Tsekin liigassa jotain, mutta on huonompi. Huomatkaa, Lauris Dartsins. Kyllä vain. Karsums ja Arturs Irven viimeinen NHL-peli. Maris Jass kaivettu Tsekin liigasta, Skrastins, Vasiljevs, Sandi Sosolins, Oleg Sorokin, Janis Andersson, koko pakisto aitoja pelaajia. Sen lisäksi kokoonpanon ulkopuolella on vielä Raitis Ivanans, Rodrigo Lavins, Jekaps, eiku hetkinen, onko tämä nyt Jekaps Redlis, Arvid Srekis? Aika hyvin kyllä. Atvars Tsrimpuntsovski vielä kokoonpanon ulkopuolella. Latvialla oli paljon pelaajia, hän on 08. Norjalla Ole Christian Tullefsen, Tom Jakobsen, Mats Trygg, Anders Myrvorg, Martin Knoll, 5 aitoa pelaajaa pakistossa kokoonpanon ulkopuolella. Onko täällä ketään? Siellä on Marius Hultet ja Lars-Erik Spets. Ja katsotaan tää Hultenin pelaajakuva. Ja se näyttää siis AHL:ltä Houston Aerosista, oliko se näin? Hyökkäyksessä Turreseen, Edmontoniin, Viking Star ei ollut PS3-versiossa.
Hansen, Espen Knutsen, you gotta be fucking kidding me, Espen Knutsen lopetti, mitä, 2 vuotta sitten, se on yhä täällä, onneksi tää oli sentään se viimeinen eläin, oliko, muistaakseni näin, Morten Ask, Bastian Sen Schröder, siirrytään Puolaan, täällä on Jacek Plakta, jota ei ollut PS3:lla, Tserkovski, ja Krzysztof Oliva, joka lopetti vuosi sitten, mutta on jostain syystä yhä täällä. Ranskassa on Cristobal Huet, eipä oikeastaan muuta. Ei täällä ole ketään. Toi ei voi olla aito. Toi on vaan pistetty sille joku ihme pelaajakuva. Ja näin sitten Ruotsin maajoukkueessa Rolf Vanhainen on pelin toiseksi paras ruotsalainen maalivahti, mikä on hämmentävää. Ykkösketjussa on joku Niklas Sundström. Ja 3:ssa on joku Niklas Andersson, Matias Johansson, Andres Salomonsson ja täällä on Jyrkin Jönsson ja päivittämätön Mika Hannula. Entäs pakistossa sitten? Matias Nordström, päivittämätön Hannula 7:sta, sen lisäksi Roni Sundin, Henrik Talinder Buffalosta päivittämätön pelaaja, Magnus Johansson ja vasta joku oikeesti hyvä pakki, joilla on vasta 82. Saksasta. Se on muuten kumma, mitä tuutte näkee sitten NHL 8:sta, kun tässä on nämä pelaajat ja Jan Venda yhä päivittämättävänä, niin se, että vaikka Saksan liigaa ei ole PS3:lla, niin silti nämä pelaajat olivat siellä. En tiedä, olivatko ne päivitettyjä vaiko ei, mutta heillä on kaikki puolustustietosuudet nähtävästi siellä näkyvillä toisin kuin tässä pelissä, jossa ei ole siis niitä ominaisuuksia ollenkaan missään milloinkaan. Butensön hyvin vanha pelaajakuva ja kaikkien ottavan pelaajien päät olivat nähtävästi aivan suuria. Slovakialla on Wisnowski noin paljon parempi, koska Tsaara, koska ei päivityksiä. Jan Mukha on Tsekin liigan paras puolustaja. Hän teki tuolla kaudella 53 ottelussa tehot 1+1. Adam Benaja ja Jaroslav Koma ovat samanlaisia nevahöyriä. Rastislav Stana, Jan Lasak, noin hyviä. Ja hyökkäyksessä tämmösiä jätkiä. Euroopan jätkiä löytyykö? Ihmeellisiä äijä, Orzag lopetti jo. Entäs sitten Suomi? Täällä on joku Tomi Kallio ykkösketjussa jokisen selänteen kanssa. Täällä on Riku Haal, koska hän on pelirakentaja. Täällä on Esa Pirnes. Täällä on Hannes Hyvönen. Täällä on Ville Leino. Ja täällä on Tuukka Rask. Muistakaa, Rask pelasi silloin Ilveksessä. Entäs pakistossa? Täällä on Lydman ja Numminen ylivoimaisesti parhaat puolustajat. Lydman. 3 pykälää parempi kuin Timonen, koska ei päivitetty väri. Euroopasta, Karalahti, Euroopasta. Kyllä vai. Sveitsissä Martin Plus, Ruotsista, kaikki loput käytännössä. No, Davosista. Paitsi Patrick Fischer, AHL:stä. Davosille ei käytännössä tehty tässä pelissä yhtään mitään. Sen voin sanoa tässä vaiheessa. Entäs Tanska? Täällä on Regin. Täällä on Frans Nielsen ekaa kertaa Pohjois-Amerikassa. Morten Gren hirvittävän isolla pelaajakuvalla. Jannik Hansen AHL:stä. Kim Stahl AHL:stä. Sekä Jesper Damgaard. Hienoa. Tsekissä on joku Jan Hördina, joka silloin pelasi Ruotsin liigassa ykkösketjussa. Täällä on Rudolf Serveni. Tsekin kakkosketjussa. Rudolf Serveni on tässä 18-vuotias tuolla kaudella Tsekin liigassa. Pelasi 4 ottelua pääsarjassa, tehoilla 0+0. Ja Tsekin liigan paras hyökkääjä kokonaisuudella 87. Roman Suurinen pelasi 45 peliä tuolla kaudella Tsekin pääsarjassa, tehoilla 4+2. Marha Davosista päivittämättömänä. Roman Loach pelasi 18 ottelua pääsarjassa, tehoilla 4+1. No ei synny niin paha. Mutta suurin osa kaudesta hän vietti Tsekin kakkossarjatasolla pelaten siellä 43 ottelua. Olen antanut riittävästi esimerkkejä siitä, miten huono on Tsekin liiga tällä vuodella. Entäs pakistossa? Täällä on joku David Hoda, joka on Neva Hörd. Ja täällä on Jemalik parempi kuin Dominik Hasek. Not bad. Ukrainassa on Bonikarovski, Fedotenko, Varlaama piki vanhalla pelaajakuvalla, samoin Slivshen. Eipä muita. Entäs Yhdysvallat? Löytyykö täältäkin yllätyksiä? Katsotaan.
täältä löytyy... Ei mitään yllätyksiä. Yhdysvalt näyttää yllättävän legitiltä, paitsi siis oikeesti Darcy Tucker ykkösketjussa. Gustad. Cullen. Greer. Okei. Okay. Leeds lopetti. Leeds lopetti vuosi sitten, mitä se tekee täällä? Mut tässä on vielä pahempi, kattokaa. Venäjällä on Valeri Bure. Valko-Venäjällä on Kostitsin. Koltsov. Grabovski. Salei. Ei muuta. Venäjällä on sitten tämmöistä jätkää. Tää näyttää yllättävän legitiltä tää Venäjä. Kyllä, voin sanoa näin. Käsittämättömältä, kun se kuulostaakin. Ja viimeiset pakistot täältä näyttää tämmöiseltä. Solid, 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 Malahov. Lopetti vuosi sitten. Yhä täällä. Sitten näillä Ruotsin liigalla, niin tää menee samalla tavalla kuin NHL, eli mä vaan katon nää nopeesti. Sen takia, koska PS3:lla on paremmat nää, mutta mä tietysti näytän nää kokonaisuudet. Ja näin ollen, ja sitten kun ollaan 08 PS3:lla, niin mä voin verrata näitä niihin, mitä ne kokonaisuudet näytti PS2:lla, koska Suomen ja Ruotsin liigassa pelaajien statsit on käytännössä kopioitu konsolilta toiselle. Mutta tarkin miten mä oon ymmärtänyt, mutta silti niinku tietyt ominaisuudet jää puuttumaan, koska tiettyjä ominaisuuksia ei vaan pystytä ohjelmoimaan tänne PS2:lle, tai on ei jaksettu, niin sanotusti. Jotenka se itsessään siitä, mitä sitä enempää panostamaan tän suhteen. Dingman. Mitä se meni tekee sinne Ruotsiin oikeesti? Oliko se siinä? Kyllä, siellä oli vain se 12 joukkuetta. Tehdään sama kattaus SM Liigalle. Ensimmäisenä Blues. Oi oi, sitten IFK. Curry Murphy, oliko se MVP tollu? Joo, näyttää aika hyvältä SM Liigan pakiksi, mutta PS3:lla Curry Murphy ei yllättäen olekaan SM Liigan paras puolustaja. Arvatkaa, kuka on paras puolustaja PS3:lla. Se on Aki Berg kokonaisuudella 87 PS3:lla, siis mitä, siis täh, miten? Miten se on mahdollista, koska sillä on joku 90 plus puolustustietoisuus muistaakseni siellä. Elikkä tänä vuonna siis kokonaisuudet olivat yhä, vaikka mentiin PS3:lle ekaa kertaa, niin kokonaisuudet olivat aika korkeita sanoisin. Ja sen johtuu vaan siitä, että siis liikoja ei oltu yhdistetty G-modessa, kun täällä Berry on vaan 82, kuten huomisettiin, että Murphy oli paljon parempi siellä, niin... Jotenka, niin. Ja yleisesti ottaen nämä kokonaisuudet on parempia kuin mitä ne oli, siis sekä Ruotsin että Suomen liigalle, kuin mitä ne oli NHL 7. Mutta ei ne silti kauhean. Entäs sitten Saksan liiga? Täällä puhuttiin tuosta Valhaisesta jo. Nyt te näette nämä joukkueet myöskin, mutta ei mulla ollut kiinnostusta tehdä näistä mitään analyysiä. Siis tää koko NHL 8 PS2 on ihan farsi. Ihan farsi. Siis oikeesti. Ja täällä tehty paljon muutoksia mun mielestä. Ihan vaan sen takia, koska sitä ei tullut sinne PS3:lle. Mun mielestä mitä mä katsoin, niin kaikilla pelaajilla on about samat kokonaisuudet melkeinpä kuin viime vuonna. Yhä Benoit Gratton on tyyliin paras hyökkäjä ja melkeinpä siellä. Kyllä siellä on jotain muutoksia, mutta ei ne oikeesti niin paljon loppujen lopuksi panostanut niihin. Kun mitä mä katsoin noita tän liigan parhaita pelaajia tälle vuodelle. Ja mitä ne oli suhteessa viime vuoteen? NHL 7. Täällä on yhä Vasiljev Spakkin, sille ei tehty mitään. Sitä ei muokattu takas hyökkääjäksi tässä peliä välissä. Kun tullaan NHL 9, sielläkin on yhä räikein virhe puolustaja hyökkääjän paikalla, kun Sergei Mosiakin oli merkitty pakiksi NHL 9, kuten muistatte. Että näin. Kohta on Saksan liigakin käyty, ja se käytiin juuri siinä. Ja tää Tsekin liiga on aivan, siis se on aivan, siis muka. Mä en pysy näissä mitenkään perässä. Mä en voi mitenkään analysoida näitä. Suurin osa pelaajista, niin niillä on samat kaikkineen päivineen siellä, mutta sit kaikki huonot pelaajat on hyviä ja hyvät pelaajat on silleen, että niille ei ole tehty mitään. Oho. Kyllä tästä näette nää kaikki koko... Vitali Taskinen on Tsekin liigan toiseksi paras maalivahti. Mä on pakko pysäyttää tähän. Taskinen pelasi sillä kaudella 2 ottelua.
ottelua pääsarjassa. Ja loput sekin kolmossarja tasolla. Ja tää on suomalainen. Mä en voi käsittää tätä. Tää on järkyttävää. Mä en voi ymmärtää, mikä logiikka voi olla missään tässä. Kuten huomaatte, niin multa ei löydy tähän sanoja. Nämä kokoonpanot eivät ansaitse tulla käytännössä edes nähdyksi. Siinä se oli. Ai nyt vielä AHL. Ainoa, missä mulla on käytännössä voisi olla hauskaa, on... Huomasitko, Ryan Bader oli sama pelaajakuva kuin mitä NHL 16, mutta... Joo, siitäkin voisi tulla vähän puheenaihetta, että... NHL 08 lähtien hän noi pelaajakuvat uudistettiin myös silleen, että alettiin käyttää sitä kasvojen keskitysohjelmaa ja rajaamaan pelaajakuvat PNG-muotoon. Ja niistä tehtiin just tommosin tyyppisiin kuin mitä ne on nykyään NHL 16 vielä tosin. PS2 lähestä kasvojen keskitysohjelmaa ei käytetty, mutta PS3 käytettiin. Ja siitä huomaa, että tosi monet pelaajakuvat on samoja vieläkin NHL 16. Se on sama pelaajakuva kuin Mike Greenillä. Niin. Jos te huomaatte, niin varsinkin joillain AHL-pelaajilla, varsinkin joillain pelaajilla Saksan liigassa, joilla niitä ei ole päivitetty käytännössä ikinä. Samat pelaajakuvat löytyy jostain NHL 8 vieläkin. Ja se on brutaal. Rip. Rip tuolle edelliselle äijälle, jonka näytin. Tiedätte miksi. Andreas Karlsson, noin hyvä. No se ainakin päivitettiin. Mä muistan, että oli paljon parempi viime vuonna. Hoho. Jussi Timon. Hyvä yritys NHL:ssä. Not. Miksi Dixon näytti tossa kuvassa ihan Crosbylta? Giordano Farmissa. Tämä ei ole Zagrovanin pelaajakuva. Tuo on Dmitri Patsoldin pelaajakuva. Ei. Miten musta tuntuu, että mä en vaan pysty tähän. Kohta tulee omat joukkueet. Sitten sä pystyt. Kyllä. Sitten tulee aika. Tyson Nashille ei ollut enää mitään nopeutta tuossa vaiheessa. Ja miksi Nathan Robinson on tässä pelissä sekä Saksan liigan Mannheimissa että AHL:ssä? Ja mitä tämä tekee tämä Malahov tuolla farmissa? Oi, se oli siinä. Omat joukkueet. Tässä on HC Davos, millä ei tehty mitään. Mikäs tämä on? En tiedä. Mikäs tämä on? Mä en tiedä mikä oma joukkue toi. Mutta tässä on Den Liigan parhaat pelaajat NHL 08. Uskomatonta. Ja se näyttää tälläiseltä. Kyllä vain. Nämä ovat pelaajia. Käytännössä kaikki samat pelaajat olivat myös viime vuonna tuolla noin. Tässä on SM Liigan tähdistöjoukkue. Se näyttää hyvin samalta, jos sen kaivaa PS3. Koska usealla pelaajalla on täysin samat statsit. Huomaatte, että hyökkäät pakit ovat parhaat, mutta puolustavissa pakissa väri on silti paras. Ja nämä kaikki puolustajat pakit ovat sitten aina PS3 parempia kuin mitä mikään näistä hyökkäävistä pakeista jostain syystä. Valinheimo sai vihdoinkin kunnia, mutta en mä tiedä, onko se Rast nyt oikeasti täällä SM-liigan paras maalivahti. Entäs sitten Tsekin liiga? Siinä on Taskinen, siinä on Zurni, siinä on Serveni, kyllä. Hyvin harvasta näistä pelaajista tiesin yhtään mitään. Tässä on Juni Sakata. Ja hyvin harvalla näistä on pelaajakuvia, koska miksi niitä olisi päivitetty? Miksi niinpä niin? Slager on ainoa legit pakki, koska siirtyi NHL:stä sinne. Päivittämättömänä. Tässä on pelin huonoin joukkue. Olen hyvin korrektisti nimennyt sen joukkueeksi nimeltä Paskat. Derek Jocelyn 50. Kaikki statsit 50. Miksi? Miksi Dylan Hunterilla kaikki statsit 50? Miksi? Minä en tiedä. Minä en vain tiedä.
Mitäs täältä löytyy? Vapaat. Vapainen pelaajien tähdistöjoukkue. Yashin ostettiin ulos sillä kaudella. Ai että. Yksi hienoimmista sopimuksista NHL-historiassa. Finnvest NHL, eli nyt on NHL:n parhaat puolustajat Suomelta, mikä on epärealistisen näköinen, koska tiettyjä pelaajia ei päivitetty täällä joku Tommisalta. Kyllähän hän pelasi sillä kaudella Vancouverissa. Finnvest EU. Tämä saattaa olla hyvin hämärää. Siellä on Kallio. Siellä on Kirsovits. Kauppila. Ja täällä on Niskala. Täällä on Luoma. Entäs Colorado testiin? Aivan surkeaa. Mä en välitä testiimeistä. Sitten tässä on Elitserinin tähdistöjoukkue. Ja täältä löytyy mielenkiintoisia nimiä. Käytännössä kaikki 20 ovat sellaisia. Kun kattokaa, miten nämä pelaajakuvat on rajattu. Plus Brutal. Johansson Brutal. Kallio Brutal. Nordström Brutal. Haal Brutal. Renberg kaikista brutaalin. Nämä ei näytä yhtään realistiselta. Johansson täh. Niskala täh. Luoma täh. Johansson täh. No vaan rajannut ne tolleen noin. Ei näytä aidolta. Ei näytä. Ja sitten loput on mun testtiimejä, jossa ei ole mitään logiikkaa, koska mä käytin ne vain muokkaamaan maajoukkueen sen näköisiksi, minkälaisia ne olivat, kun äsken ne näitte. Ja siinä on tämä muistikortti. Ja nyt minä teen sillä tavalla, että vaihdan muistikorttia. Minulla on toisella muistikortilla kaikista mielenkiintoisin tavara, mitä tästä pelistä voi yksinkertaisesti enää löytyä. Ja kohta se on ohi. Kohta se on ohi. Kohta tämän videon saa päätökseen. Joten muutenhan nämä ovat täysin samat. Mutta täällä pelaa nyt osiosta huomataan, kun mennään omien joukkueiden kohdalle. Että täällä on nyt vaihtunut joukkueet Helsinki, Finland. Noin huono. Montreal All Stars. Moskova, Russia. Ottawa, Kanada. Ei muita. Mikä logiikka tässä on? Ja miten tämä joukkue on 96 kokonaisuus, kun All-Stars on 91? Muuten voitais katsoa, että miten hyviä nuo kaikki joukkueet ovat tässä pelissä. Enpä ole varmaan sitä tehnyt aikoihin. Kun tässä te näette kaikki joukkueet siintävän silmienne edessä supernopeasti. Kaikki maajoukkueet. Kanada on hullun kova. Ruotsi 85. Kanada oli ihan ylivoimainen ja Venäjä oli toiseksi paras maajoukkue. Täällä nähtävästi Linköping oli paras. Entäs sitten Suomen liigassa? Ilves ja IFK olivat parempia. Wow, AHL ei kiinnosta. Elikkä täällä kun mennään tänne muokkaketjujen osasta. Muuten unohdin mainita sen, että tämä joukkueenhakusysteemi on aivan surkea. Koska jos mistä tahansa muussa joukkueessa kuin Anaheimissa haluaa katsoa jonkun pelaajaprofiilin, niin kuin tässä tapauksessa Ilja Kovaltsukin, ja katsoa siltä, että oho, siellä on kaikki yli 90. No miksipä se ei? Näyttää huisin hauskalta. Ja sitten palaa takaisin. Niin se on aina takaisin Anaheimin kohdalla. Selkeitä puutteita. Mutta ei anneta sen haeteta, koska tässä on Ottawa, Kanada. Plot twist. What is this? Tää Helsinki-Suomi, niin tässä ei ole mitään logiikkaa. Ehkä se oli vaan joku testitiimi. Montreal All-Stars. Tässä on pelin paras joukkue. Täällä on Brodeur, täällä on Kiprusov, täällä on Habibulin. Ja nää on kaikki ihan hulluja äijä. Ja tätä vastaan mä menen pelaa pelin. Ja täällä on joku Brendan Shanahan, Jan Herdina ja Niklas Sundström. Pelin parhaassa joukkueessa. Jossa on selänne, kuten nähkää, siellä on selänne. Täällä on kasa muita äijä, joita tuskin en tarvitsisi ollenkaan. Roman Zurni. Ja tässä on pakisto, jossa on Wisnowski, Nordström ja Blake, päivittämättömiä pelaajia Los Angelesista. Moskova, Russia. Miksi tää on näin huono? Tää on näin huono joukkue. No ihan sama, koska mulla on tämä yksi joukkue. Täällä on Vladislav Tretiak, Dominik Hasek kokonaan, se oli 98, vaikka Hasek olisi ollut pelissä muutenkin. Täällä on Sevolad, huomatkaa, Lad, Bobrov. Lemieux, Gretzky, Esposito, Iserman, Kurri, Bernie Nichols, Alan Oates, Mike Bossy, Brian Trottier, Pat LaFontaine, Jaromir Jagr, Bobby Orr, Paul Coffey, Dennis Potvin, Al MacInnis, Brian Leach, Ray Bourque. Mikä logiikka tässä? Miksi? Mitä järkeä? No minäpäs kerron. Elikkä
Tää joukkue on tehty silloin, kun mä oon ollut, sanoisinko, 12-vuotias, oisko näin? Ja siinä vaiheessa mä en tajunnut lätkästätsistä paljon mitään. Niin mä ajattelin, että pelaajat on sitä parempia kuin mitä parempi pistekeskiarvo niillä on. Ja tää on parhaista yksittäisistä NHL-kausista laadittu pistekeskiarvon pohjalta niinku tehty joukkue. Kattokaa vaikka. Pistäkää vaikka Elite Prospectsiin NHL All Time Season ja painakaa PPG, niin saatte käytännössä tämän saman joukkueen samanlaisessa kokonaisuusjärjestyksessä kuin mitä mulla se on tässä. En ottanut huomioon mitenkään aikakauden, kokoonpanojen, suuruuden tai kyseisen pelin luonteen vaikutusta, vaan länttäsin vaan yksinkertaisesti kaikki sinne, ja luonnollisesti kaikki on jostain 70- ja 80-luvulta sitten, koska maalimäärät olivat silloin niin korkealla. Onko täällä mitään pelaajaa kauden 96 jälkeen? Ei, Jaagerin kaudelta 96, ja vanhin pelaaja Esposito, olisiko sitä kaudelta 71? Autsi. Orri myös kaudelta 71. Uusin pakki, ei tietoa. Olisiko? En tiedä. Leeds 93? Ehkäpä. Joten voitte vaan kuvitella, että miten pitkälle on siitäkin tultu. Siinä vaiheessa jopa Sevolad Bobrovin nimi oli oikeesti niinku siis Lad, A-alla kirjoitettu. Se oli A-alla kirjoitettu niinku meidän aakkosin. Siihen aikaan jopa Elite Prospectsissa, vaikka sehän on Sevolad Bobrov. Ja huomatkaa, se oli siis ainoa hyökkääjä ja ainoa pelaaja, mikä ei ollut NHL:stä. Mä otin sen siihen joukkueeseen sen takia, koska se maalimäärät oli niin korkeita 50-luvulla. Miettikää, miten käsittämätöntä se sitten on. Mutta me päätetään tää video tältä erää, paitsi että ne tekijät sieltä. No niin, katsotaas tekijät. En pysty kelaan mitään. Crosby on siinä. Ja vitsi, että menee nopeasti. Matt Dickinson. Oho. Never heard. Verkko-ominaisuudet. Paikalliset selostajat. Pertti Lindgren. Hei, siinä luki jotain tsekkiläisistä selostajista. Hockey Hall of Fame. SM League. Eihän tässä ollut legendoja, niin miten pitäisi kiittää Hockey Hall of Famea? Mikä logiikka? Mitä järkeä? Jim Hughes, Greg Sims. Ei muutoksia varmaan tehty. Tilastotiedot, Stats Inc., Shane Malloy, Anders Palmström, te näitte sen. Joten, let's end this. Mä otan 96, te otatte 91. Totatte mustat, mä otan Montreali. Pakko ottaa aina Montrealin paidat, koska ne on vanhimmat pelipaidat. Mikä helppo. Ai että, ei saanut numeroa 99, niin pakko pistää Gretzkille joku 98 sieltä. Säälittävää. Mä pistin ykkösentteriksi Lemieux'n. Ja tästä lähtee. Vitsi, tästä tulee helppoa. Kofi ryntää koko kentän läpi. Tekee käytännössä maalin samantien. Tää joukkue on ihan ylivoimainen. Bobby Orr. En mun tarvitse puolustaa, koska tuo ottaa kaikki kiinni. Huomatkaa. Mulla on Sevolod Bobrov raittina. Ja randomilla numerolla 57. Koska mä en tiennyt siitä mitään. Mä vaan tiesin, että se mätti paljon maaleja 50-luvulla. Joo. Tosi vörtti. Esposittollakin on varmaan joku 99-nopeus täällä. Mä en muuten tiedä, että miksi mä tein nää NRin olla 8 justiinsa. Mä en tiedä yhtään. Oliko se sen takia, että NRin olla 7 oli niin kuraa, ja NRin olla 9 mulla oli kaikki täynnä, niin että mä en vaan voinut tehdä sinne enää yhtään mitään käytännössä, koska mä en tee sinne jo kaiken mahdollisen. Mä niinku muistan, kun mä aloin niinku itelleni markkinoimaan ikään kuin tätä peliä, että mä pelaan näin legendoilla, niin se on niinku, että nykypelin parhaat vastaan kaikkien aikojen parhaat. Vai eihän se niin mennyt. Tää tulee Zirman! Tässä kaverit tiesivät vapaiden pelaajien arvosta.
maalintekomahdollisuus paranee aina kun pääsee takaisin jäälle, eli jälleen pelata. Vain 1-0. No, nythän on vastus lähtökohtaisesti aika kova. Kattokaa miten hienosti mä koitin vetää noin Tretjakin patjat ja kaikkineen päivineen siellä, mutta kun ei. Jää se kamera. Onneksi tätä kameraongelmaa ei ole sitten seuraavassa videossa, joka koskee NHL 08 PS3-versiota. Kyllä vai. Sitä odotellessa. Oh shit! Näittekö te? Oh my god. Orin tasapaino pitää. Pitää vaan. No niin, tää tulee Steve Zerman. Steve Zerman. Wow! Otetaan mä kiinni sen vähän lämmyyn. No. En ole vastuussa tästä teurastuksesta, mikä on kohta tapahtuvan. Kofi täysillä läpi tästä näin. Ohi. Joo, come on, tuu päälle. Oh shit! No. Hei, nyt kyllä sidottiin laitaan. Kone sitoo mut laitaan. Onko tuttu tunne? Tässä tiimissä on liikaa raitteja. Siis kattokaa nyt. Mulla on jopa Bobrov raittina tuon. Täällä, nyt ohi, nyt on bossi kentällä pitkästä aikaa. En ois nähnytkään vielä. Joo, bossi tulee. Bossi iskee. Kuten Gretzky, wave ilman wavea. Ei mene. Au! Oh! Se ääniefekti on niin brutaali oikein, että tuntuu, että joku niinku tyyli kuolis tonne kentälle, kun ne on niin hirvittäviä. Miksi Lemion peliaika on niin kova, että se ei jaksa kiihyttää mihinkään? Au! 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 Nyt kyllä vaatii uusintaa. Mä pistän tuohon vasempaan laitaan, noin. Sitten lähdetään Trottierin voimiin. Tolppaan veivistä ilman veiviä. Mä oon 4-0 kahden erän jälkeen. Olen virallisesti hyvin pettynyt itseeni. Vain 5 kertaa kovempi hyökkäys ole aikaa ja tuplasti enemmän laukauksia tällä tiimillä. Huomatkaa, vaikeustaso on vain vaikea. No niin, tää tulee Lemio. Te ette vaan saa mua kiinni. Te ette voi saada mua kiinni. Te ette vaan pysty siihen. Mä oon liian vahva teille kaikille. Ette voi sille mitään. Näinhän mä hankin jäähyn. Tadaa! Kurvaa tulee backhand forehandin sille. Hitli. Täällä on joku Roni Sundi. Tää. Nelosketjusta Niklas Sundström tekee mun maalin. Miten sehän tuli mukaan? Oi, ne vaihto maalivahtia. Nyt siellä on Kiprusov. Jo 5-0 tilanteessa, eikö se yleensä 6-0? Vika minuutti perus 5-1 taululla. 3 peliä plus EA Free For All gameplaytä. Omasta mielestä se oli kyllä ihan liikaakin jopa. Siis miettikää nyt. Minä sä Tretjak seikkailet? Oho. Oho. Sitä sit oli kyllä taas totuus. Ja tiedättekö te mitä se oli siinä? Näkemiin tältä erää. Toivottavasti tää tarjosi jotain uutta tämä NHL 08 täysistunto. PS2. Luulenpa kyllä, että ei. Mutta olkoon kaikki sitä mieltä mitä haluat. Mutta minä sentään tein tämän videon. Niinpä. Nyt väsyttää. Raakaversion nauhoitus 2 tuntia, 38 minuuttia ja 30 sekuntia, koska se on 3 sekuntia sitä vaille, joka päättyy nyt.